Kiitos. Mä oon siis Heinosen Marena Kasperin Voikukkia toiminnasta ja edustan kokemusasiantuntijoita ja olen päätynyt kokemusasiantuntijaksi nimenomaan niin kuin lastensuojelun asiakkuuden kautta. Mutta sitten tänään kun olen kuunnellut tätä juttua, viimeksi puhuttiin varhaiskasvatuksesta, kouluista ja päiväkodeista, niin kyllähän meidän siellä tapahtuvasta arvioinnista on kaikilla kokemusta, joko niin kuin itse lapsena tai sitten vanhempana omien lapsien arvioinnista. Että jos puhutaan arvioinnin kokemusasiantuntijoista, niin ketkä sitä ei olisi, jos on itse ollut lapsi, niin kuin useimmat meistä joskus. Mutta nyt siis puhun nimenomaan vanhempien lastensuojeluasiakkaana olleiden vanhempien äänellä. Kun mä kysyin meidän vanhemmilta ensimmäisiä ajatuksia arvioinnista tätä varten, niin oli aika lailla noin kolme ensimmäistä tuolta, jotka toistu. Ja toki ne vastasivat aika lailla omaakin mielikuvaa. Mutta me selvästikin mietittiin arviointia nimenomaan vanhemmuuden arvioinnin kannalta. Ja sitten kun mä noin tämän päivän muita puheenvuoroja selasin tuossa tällä viikolla, niin tajusin, että kaikki puhuu jostain ihan eri arvioinnista. Että se arviointi on aika monia asioita lasten ja perheiden palveluissa. Ja ne oli jotenkin todella erillisiä. Nyt mä oon kyllä ilahduttanut tänä aamuna, että olette puhunut paljon samaakin asiaa kuitenkin. Ja tuossa jo äsken tuli tuollaisia viittauksia toisiin puheenvuoroihin, että tässähän on samaa kuin tuossa edellisessä, mikä kuulostaa hyvältä. Esimerkiksi noita iltapäiväryhmiä ajatellen. Tämä vaikuttaa aika paljon erilaiselta kuin se kesäkuun tapaaminen. Mä en tiedä, mitä on kesällä tapahtunut. Kaikilla on ollut vissiin hyvä loma. Mutta siis, sitten mä kysyin myös vanhemmilta, että mitä silloin tapahtuu, jos arviointi on onnistunutta, koska jotenkin noista kolmesta ensimmäisestä kommentista pitää johonkin eteenpäinkin päästä ja tiesi, että meidän vanhemmilla on muutakin sanottavaa. Niin esimerkiksi tuo viimeinen on mun mielestä, joka on ihan suora lainaus, niin aika hyvä kuvaus siitä, että mitä onnistunut arviointi on. Ja toihan kyllä koskee kaikkia näitä arviointeja, mistä tänään on puhuttu. Et jotenkin arviointi on ihan hirveätä, varsinkin lastensuojeluasiakkaana ollessa. Varsinkin silloin, kun se tehdään johonkin yhteen kohtaan liittyen, on se sitten siellä alussa tai loppupäässä tai siinä kohtaa, kun harkitaan, että olisiko asiakkuus loppumassa ja ilmoitetaan, että nyt arvioidaan. Sanotaan sitten, että arvioidaan vanhemmuutta tai että arvioidaan perheen tilannetta, niin se on tosi pelottava vaihe ja se on semmoinen vaihe, jossa pitää itse jaksaa uskoa siihen, että mä oon ihan hyvä vanhempi, vaikka mua tässä joko yhden käynnin verran tai monta kuukautta kyseenalaistetaan. Ja se on se tunne siitä, että pitää todistaa jotain. Ja todistaminen on monesti aika vaikeaa. Mutta oikeastihan arvioinnissa on kyse sosiaali- ja terveyspalveluissa ehkä niin kuin aika lailla molemmissa siitä, että pitää tuntea ne ihmiset, joita ollaan jotenkin auttamassa, jotta niitä voidaan auttaa oikein. Ja siitä näkökulmasta arviointi on tarpeellista ja sitä pitää olla. Ja mieluummin niin kuin koko aika, että ei vaan alussa ja sitten kun mietitään, että lopetetaanko vaan siinä välilläkin. Lastensuojelussa varsinkin tehdään koko ajan sellaisia päätöksiä, jotka on niin kuin perheen kannalta isoja. Että siellä on niin kuin, ei pelkästään se, että alkaako lastensuojelun asiakkuus, tai se, että lopetetaanko lastensuojelun asiakkuus, tai sijoitetaanko lapsi, tai puretaanko huostaanotto, vaan kaikki nekin kohdat, joissa päätetään, että ei tehdä nyt mitään, niin nekin on sen perheen kannalta ihan yhtä isoja päätöksiä. Ja jotenkin se semmoinen tunne, että jos arviointia ei tehdä kuin ihan alussa ja sitten ehkä lopussa, niin kukaan ei tunne siinä välillä ketään. Ja sitten meillä on lastensuojelussa paljon perheitä, joille se alkupääarviointi on ollut yksi puhelinsoitto. Että välttämättä kukaan ei tunne sitä lasta tai perhettä, joka on 10 vuotta ollut siellä palveluissa, ja silti niitä päätöksiä tehdään koko ajan. Lapsikeskeisyydestä me puhuttiin paljon sen takia, että se toisaalta on hyvä asia. Totta kai lasten ja perheiden palveluissa lapsi pitää olla keskiössä, mutta sitten kun puhutaan arvioinnista ja siitä, että on jotain niin kuin muutettavaa, niin se on aika oleellista, että myös ne lapsen läheiset kokevat olevansa osa sitä prosessia, koska ne on kuitenkin ne perheenjäsenet, ne aikuiset toivottavasti, ne jotka sitä muutosta tekee, eikä se lapsi. Se on aika iso vastuu lapselle, jos lapsi on keskiössä myös siinä, että ne muutokset saadaan tehtyä. Monitoimijaisuudesta puhuttiin sitä, että
se on hyvä asia. Et on hyvä asia, että on montaa näkökulmaa siihen arviointiin, ja on hyvä asia, että jos perhe on monissa palveluissa, että ne kaikki osallistuu siihen arviointiin. Mutta sitten jos tämä yhdistetään siihen äskeiseen, eli siihen lapsikeskeisyyteen, ja ajatellaan, että se lapsi on aina mukana siellä työskentelyssä, niin se sellainen tilanne, jossa se lapsi ja ehkä 1-4 vanhempaa ja 10 työntekijää eri tahoilta on pöydän ympärillä, niin se on aika vaikea pitää lapsi keskeisenä se työskentely tai saada sen enempää lasta kuin niitä vanhempiakaan suhtautumaan siihen työskentelyyn jotenkin avoimesti ja uskaltamaan puhua luottamuksellisesti. Että ehkä pitää miettiä sitä, että miten se monitoimijaisuus voidaan toteuttaa niin, että silti se työskentely on henkilökohtaista. Että ehkä työparin kanssa tai jonkun pienen porukan kanssa, mutta et ei niin, että on aina 15 ihmistä toisella puolella pöytää. Sitten tuossa Taina Mäntyrannan puheessa tuli siitä, tai siihen liittyen tuli kysymys siitä, että mitkä on ne asiat, joita pitää jotenkin niin kuin valtakunnallisesti ohjata ja määrittää. Ja mä olisin kyllä sitä mieltä, että arviointi on yksi niistä, koska arviointi on aina vertaamista johonkin. Se ei ole ihan sama, että mitkä ne on ne viitekehykset siellä taustalla, vai onko niitä ja sanotaanko niitä ääneen missään. Tämä on se kohta, mikä mua pelottaa tuossa tällaisessa valinnanvapaudessa ja palvelun tuottajissa ja sen sellaisissa. Arvioinnissa on aina kyse jostain arvoista ja määritteistä, joita meillä pitää olla ja joiden pitää olla tarpeeksi samanlaisia koko maassa. Mutta sitten mä tykkään kuvista. Tekstit on aika tylsiä. Ja mulla oli jo hienot diat tälle päivään, mutta sitten eilen kun mä tulin Helsinkiin Jyväskylästä, niin mä törmäsin tommoseen taloon. Se on siis Lahden asemalla ja onnibus pysähti 5 minuuttia siinä vieressä. Mä kävin siitä ottamassa kuvan. Mun mielestä se jotenkin kuvasi aika hyvin, kun mä tietysti sen bussimatkan käytin siihen, että mietin tätä päivää ja tota arvioinnin pajaa. Että tuosta on aika vaikea arvioida tuosta talosta ulkoa päin, että mitä sille pitäisi tehdä. Siitä näkee aika hyvin, että jotain pitäisi tehdä. Sitten toisaalta nuo suljetut ikkunat ja ovet kuvaa aika hyvin sitä, että miltä tuntuu olla arvioitavana ja miten siinä helposti käy. Silloin, jos ei ole sitä semmoista niin kuin luottamusta ja jos ei tunnu turvalliselta se arvioinnin prosessi, niin totta kai sitä laittaa ikkunat kiinni. Ja sitten on aika vaikea nähdä, että miten sitä auttaa niin, että siinä tulee kaikki korjattua. Tuosta voisi tietysti vaan maalata seinät, koska ne näkyy ensimmäiseksi. Mutta sitten arviointia voidaan tehdä myös hyvin, ja sitä voidaan tehdä yhteistyössä, mutta se vaatii sitä, että nähdään jotenkin tarpeellisena se, että tutustutaan, eikä vaan arvioida joidenkin kriteerien tai välineiden perusteella. Välineet on ihan hirveän hyviä, mutta paljon oleellisempaa on se, että miten niitä käytetään ja ne asenteet siellä taustalla. Tässä. Kiitos. Katja jatkaa. Hyvää päivää munkin puolesta. Mä oon Katja Lemberg ja mä edustan Kasvajat ry-nimistä yhdistystä, joka koostuu hyvinkin monialaisesta, moninäkemyksellisestä joukosta kehittämishalusia ihmisiä, joilla on myös asiakaskokemaa erilaisista yhteiskunnan palveluista. Niin kuin Mareena tuossa jo moni muukin on todennut, itse asiassa meillä kaikilla on. Sitä lapsuutta on takana ja kouluissa on käyty. Eli palveluthan meille on tuttuja ja monet kokemat siellä palveluissa. Se, missä tehtävässä mä olen tässä tänään, niin mä olen edustamassa semmoista aika kattavaa asiakaskokemaa monenlaisista palveluista. Musta olisi paljon mukavampi, että meitä olisi täällä paljon. Meitä olisi tässä useampi kertomassa oman sanansa, koska toisaalta ajatus siitä, että minä puhun jonkun toisen ihmisen suulla, ei ole kauheankaan miellyttävä.
Ja toisaalta me eletään yhteiskunnassa, jossa on valtavasti ihmisiä jatkuvasti puhumassa toisten ihmisen suulla. Ja mihin siinä silloin katoaa se mun tarina? Minä ihmisenä? Ja tänään ollaan juuri sen teeman kanssa, kun mä oon kerännyt. Mä en tiedä, minkä ikäiseltä mä näytän teistä, mutta mä tuossa laskin justiinsa pari päivää sitten, että mä oon 30 vuotta kerännyt asiakaspalautetta erilaisissa paikoissa, koska musta on aina tullut jostain syystä edustaja ja ääni isommille joukoille ihmisiä. Se alkoi koulussa, se jatkuu opinnoissa, työpaikoilla ja sitten siitä tuli mulle ammatti. Mutta siinä välissä piti käydä psykiatrisissa ja sosiaalipalveluissa asiakkaana, koska sen jaksaminen, että olet suuren joukon esipuhuja, niin on myös vaatinut oman ja aika ison prosessin. Se, että mä päädyin siihen, että mä en laita meidän dioja seinälle, mä luulen, että meillä on kaikilla vähän diaähky. Tänään on tullut hyvää tietoa. Mä oon tehnyt 12 vuotta arjen työtä sosiaalipsykiatrisessa kuntoutuksessa. Eli mä ymmärsin kaikki puheenvuorot, vaikka tajusinkin, että nyt mennään niin kuin aika laaja-alaisesta näkemyksestä ja pikkuhiljaa lähemmäs ja lähemmäs tätä matona olemista täällä ruohonjuuritasolla, jonka mä saan tässä viimeisenä puhujana nyt suorittaa. Elikkä se, että tultiin sieltä valtavista rakenteista, tultiin laista, tultiin yhteiskunnallisista asioista siihen, että kaiken keskellä loppujen lopuksi on ihminen. Oikeastaan on ihan sama, puhutaanko me lapsesta, puhutaanko me aikuisesta, ikäihmisestä. Me puhutaan ihmisestä ja ihmisten asioiden auttamisesta. Me saatiin kokemusasiantuntijoina tehtävän antoja, mitä tämä meidän lyhyt puheenvuoro pitäisi sisällään. Ensimmäinen tehtävän anto oli vastata kysymyksiin, joihin on vastannut puheenvuoroissaan myös kaikki muut asiantuntijat. Huomaatte, kuinka rohkea veto, muut asiantuntijat. Toinen meille annettu tehtävänanto olikin enemmän miettiä asiakasnäkökulmasta niitä omia kokemia, miten me ollaan koettu niitä palveluita. Täältä tuli ohjeistus. Kolmas tehtävänanto oli miettiä kommentointeja sen jälkeen, kun me ollaan kuultu näitä aamun puheenvuoroja. No, me ehdittiin reagoida niihin kaikkiin. Ja nyt mä seison tässä ilman niitä materiaaleja. Jokaisen iltapäivällä työskentelynsä aloittavan porukan puheenjohtaja MAPista löytyy nämä materiaalit, kun me ollaan vastattu näihin kaikkiin kolmeen tehtävänantoon meidän verkoston kanssa. Näitä nippuja saa myös multa kopiona, ja nämä tulee löytymään materiaalina sitten sieltä sivulta. Rika täällä nyökkää, että ne laitetaan sinne. Mutta miltä tuntuu ulkopuolelta tehty arviointi? Tämä nippu voi olla semmoinen, että tätä on joko ihana lukea ja te nyökyttelette, että olen samaa mieltä. Tai tätä voi olla ikävä lukea. Miltä tuntuu, kun asiakkaat tulee ja arvioikin palvelut? Palveluiden arviointihan ei ole henkilökohtaista. Mutta koska me ollaan palveluissa töissä ihmisinä, me voidaan ottaa se henkilökohtaisena. Ja asiakas on tässä tilanteessa jatkuvasti. Hän on arvioinnin kohteena. Mutta hän on henkilökohtaisesti se, jota arvioidaan. Ja se ei välttämättä tunnu kauhean kivalta. No, me noudatettiin tehtävänantoa, me olemme arvioineet. Voitte täältä lukea, minkälaisilla sanoilla. Yksi asia on myös tässä arvioinnissa se, ja kuulluksi tulemisessa. Tehdäänkö me aidosti yhdessä? Työntekijät on käynyt pitkän koulutuksen. Koko koulutuksen ajan on hiottu sitä, millä tavalla, millä sanoilla, miten me kuvaamme näitä asioita. Työntekijät ja työryhmät jatkaa sitä asioiden reflektointia työssään jatkuvasti. Me hiotaan tapoja ilmaista näitä asioita. Nyt mukaan tulee asiakaspuoli, jotka eivät ehkä ole hioneet eikä niin paljon keskenään reflektoineet asioita ja kysytään niitä samoja asioita. Meidän vastaus voi olla kielellisesti sellainen, joka ei kuulu teidän ammattikunnan kielenkäyttöön. Mutta tekeekö se meidän mielipiteestä huonomman? Enemmän sellaisen, jota ei voi kuulla, vai vaan yksinkertaisesti erilaisen?
Mä olen koulutukseltani insinööri ja mä teen töitä sosiaali- ja terveysalan ihmisten kanssa. Mun mielestä muut puhuu ihan hölynpölyä ja höpönpöppöä ja mä en mene aina ymmärtää sitä, koska mun kieli on erilainen. Mutta meidän näkemykset voi olla samanlaisia. Ja tämä aamu on osoittanut, että me tavoittelemme samoja asioita, näkemykset on samanlaisia. Mä olen asiakkaana ihan samaa mieltä, että me tarvitaan rakenteita, me tarvitaan työohjeita, me tarvitaan työvälineitä. Kyllä. Se, mitä kokemusasiantuntijoiden mukana olla tässä prosessissa, nyt täällä välillä ei ole ihan helppoa puhua näin suuren asiantuntijajoukon edessä. Se, mitä kokemusasiantuntijuus voi tuoda tähän prosessiin, on niiden rakenteiden toimintaohjeiden lisäksi enemmän sitä ihmiskeskeisyyttä, ihmisyyttä. Oikeastaan ainoa arviointikriteeri asiakkaalle on se, että tuntuuko tämä minusta hyvältä ja saanko minä sitä, mitä minä tarvitsen. Voitaisiko me suhtautua siihen yhtenä uutena, erilaisena tietona, joka liittyy rakennetietämyksen, työvälinetietämyksen, diagnosointitietämysten ja monien muiden tietämysten joukkoon. Koska 30 vuotta mä oon kerännyt asiakaspalautetta. Asiakkaat harvemmin valittaa rakenteita, harvemmin myöskään lakeja. Ei hirveän usein myöskään sitä työvälinettä, jota työntekijä kohtaamisessa käytti, vaan sitä, kohtasiko työntekijä vai ei. Jos mä otan näistä meidän ensimmäisistä kysymyksistä ja sitten mä lopetan tämän puheenvuoron, mä vastaan näihin. Ensimmäinen tehtäväanto, joka meille annettiin. Mitä ovat laadukkaan arvioinnin keskeiset periaatteet? Asiakasnäkökulmasta. Se, että minä tulen kuulluksi ja saan sitä, mitä mä tarvitsen. Mitä lapsen ja hänen läheistensä osallisuusarvioinnissa, miten tulisi varmistaa? Kuuntelemalla. Millaista monitoimijasta yhteistyötä arvioinnissa tarvitaan? Sellaista, missä kuullaan ja nähdään toisemme. Mitä ovat monitoimijaisen arviointiin liittyvän yhteistyön keskeiset haasteet ja ongelmat tällä hetkellä? Kuulemattomuus. Mitä ovat keskeiset arvioinnin kehittämistarpeet? Se, että me aletaan kuulla toisiamme. Me voidaan pilkkoa näitä. Se tarkoittaa koulutuksellisia kysymyksiä, jatkuvaa lisäkouluttautumista, reflektointia myös yhdessä, ei pelkästään työntekijäporukoissa, vaan sitä, että me kuullaan toisemme. Valitettavasti tämä nippu pitää sisällään kohtuullisen kovia sanoja. Tämmöiseen tilaisuuteen kertyy ihmiset, jotka ovat kehityksen huipulla, jotka todella tekevät sitä, mikä on tavoite. Kentällä on paljon työntekijöitä, paljon palveluita, paljon asiakkaita. Ja pääsääntöisesti asiakkaat tänä päivänä kokee, että heitä ei kohdata. Joukossa on huipputyöntekijöitä, huippupalveluita. Ja todennäköisesti te olette niitä huippuja. Millä me varmistetaan, että jokainen asiakas saa sen huipun ja sen kohtaamisen? Niistä rakenteista ei ole paljon meille hyötyä, jos me ei oikeasti ihmisinä kyetäkään kohtaamaan. Ja valitettava fakta on se, että se kohtaaminen ei monestikaan tapahdu. Ja tämän sanansaattaja ei ole kiva olla. Mutta jonkun on pakko olla tänään se vähän paskamainen. Mä sanoin, että mun ei tarvii, mun ei pakko puhua ja mulle sanottiin, että puhu vaan. Mutta näin se vaan on. Lykkyä iltapäivän työryhmiin. Kohtaamaan. Juu, ihanaa. Mä heti tunnistaa silleen, kun ollaan niinku samasta niinku kohdasta. Niin, eli lykkyä sinne iltapäivän työryhmiin. Kuunteleminen on varmaan se avainsana. Me oikeasti, jos kuunneltaisiin ja kohdattaisiin, me ei tarvittaisi mitään helkkarin erillisiä arviointeja. Mutta me ollaan vähän sössitty tämä homma, nyt me tarvitaan. Tehkää se kunnolla, nyt saatte ohjeet, miten se tapahtuu. Oli ihana kohdata teidät tänään.
lähes jokainen kuunteli. Kiitos. No niin. Katja on yksi niistä henkilöistä, jotka on ihan oleellisesti jo useiden kuukausien ajan olleet mukana suunnittelemassa tätä työpajaa ja tätä koko syksyn prosessia ja sitä, kuinka kokemusasiantuntijat voi olla tässä prosessissa mukana. Ja meillä on tosiaan Marena toinen tällainen henkilö ja Minna Kallio, joka ei tänään päässyt paikalle, on kolmas. Ja heidän kauttaan meillä on tosiaan kontakti useisiin asiakkaiden kokemusääntä edustaviin ryhmiin, ja se on tosi hienoa. Ja nyt tosiaan tämä meidän työpajan rakennehan on sillä tavalla kaksiosainen, että tämä aamu on ollut tämmöistä yhteistä seminaarityyppistä ikään kuin eri äänien tuomista tähän arvioinnin teemaan, ja tämä on ollut sillä tavalla avoin kaikille, että kuka tahansa, joka on tästä teemasta kiinnostunut, on voinut tänne ilmoittautua. Ja nyt sitten lounaan jälkeen meillä jatkuu työskentely vähän pienemmässä piirissä, eli me ollaan kesän aikana koottu eri puolilta maata sosiaalipalveluista ja terveyspalveluista ja erityis- ja peruspalveluista, järjestöistä ja korkeakouluista ihmisiä sellaisiksi työryhmiksi, jotka lähtee sitten ottamaan haltuun näitä keskeisiä kehittämiskohteita tässä LAPessa. Ja erityisesti nyt erityispalveluiden näkökulmasta, mutta ei ollenkaan eristyksissä peruspalveluista, vaan täällä on useita teemoja, tai oikeastaan melkein kaikki teemat on sellaisia, jotka kytkeytyy myös siihen perustasoon hyvin tiiviisti. Ja nyt mä ajattelin, että mä lyhyesti infoan teitä siitä, että mitä täällä tapahtuu iltapäivällä, koska se ei ole mitään suljettua työskentelyä, vaan vaikka meillä on nämä valitut työryhmät, jotka ei voi olla kovin suuria, jotta se työskentely ja keskustelu onnistuu, niin me mahdollistetaan sitten kaikille teille näiden työryhmien työskentelyn tiivis seuraaminen. Me sitoudutaan sellaiseen, että kun nämä työryhmät käynnistää sen työnsä, niin jokaisesta työryhmätapaamisesta kirjoitetaan muistio, ja se muistio laitetaan tuonne thl.fi kärkihankkeet LAPE-sivulle, josta kuka tahansa voi käydä katsomassa ne keskustelumuistiot ja kaiken muu materiaali, mitä tämä prosessi tuottaa. Ja siellä muistiossa aina sitten myös annetaan ikään kuin ryhmien ulkopuolisille tämmöisiä kysymyksiä, että mihin halutaan tästä työskentelystä kommentteja eri puolilta maata, eri palveluista. Eli tässä yritetään nyt hyvin tämmöistä verkostomaista avointa tapaa vetää tämä syksyn prosessi. Ja ihan nyt lyhyesti vielä tuosta kokonaisuudesta, niin tuolla STM:n LAPE-hankkeen sivuilla on nyt julkistettu eilen tämmöiset LAPE-hankkeen eri osakokonaisuuksia kuvaavat tiivistelmät, jotka kertovat olennaisen sisällön näistä syyskuun loppuun mennessä julkaistavista projektisuunnitelmista. Ja tämän erityis- ja vaativimpien palveluiden kokonaisuus näkyy tuossa, ja siellä nuo numeroidut kohdat on erityisesti niitä, joita tämä meidän työpajaprosessi lähtee ottamaan haltuun. Ja sitten tämä matalan kynnyksen prosessi käynnistyy tässä syksyllä rinnalla, ja sitten nämä prosessit ovat myös osittain yhteisiä, että meillä on ihan yhteistä työskentelyä tässä tulossa. Tuossa näkyy tämä meidän tavoitteellinen prosessi ihan tämmöisenä aikajanana, eli tosiaan nyt ollaan tuossa 2.9. kohdassa, ja sitten siellä on tosiaan tulossa useita työpajoja, joissa sitten viedään eteenpäin näitä teemoja. Ja nyt noi tuli aika nopeasti noi teemat ehkä tuossa kuvassa, mutta jos ne nyt tässä vielä nopeasti käy läpi, niin tosiaan tämä monitoimijainen arviointi on yksi ihan ytimessä. Se ei ole ollenkaan pelkästään erityistason palveluiden asia, vaan mitä suurimmassa määrin palvelujärjestelmän yhteinen haaste. Sitten siellä on toisena kohtana tuolla oranssilla vertikaalinen integraatio, ja sillä nyt oikeastaan vähän turhan hieno sana, mutta tarkoitetaan sitä, että yksi työryhmä lähtee ihan erikseen miettimään sitä, että mitä se yhteistyö erityis- ja perustason välillä voisi olla. Että miten ne erityistason toimijat jalkautuu sinne perustason tueksi perhekeskuksessa, varhaiskasvatuksessa ja koulussa. Ja kolmas oranssilla näkyvä on tämä horisontaalinen integraatio. Ja siinä ryhmässä keskitytään erityisesti niihin kysymyksiin, joissa lapsen ja perheen palvelutarve on monialaista ja haetaan tavallaan sitä, että miten voidaan sitten se niin kuin ammattilaisjoukko, jota siinä tilanteessa tarvitaan, niin
sujuvasti yhdistää semmoiseksi lapsi- ja perhekeskeiseksi yhteiseksi työskentelyksi ja siihen sitten ihan konkreettisia asiakastyön tasolla toteutuvia keinoja. Sitten meillä on tällaiset, no lastensuojelun kehittäminen, siellä on hyvin monta kokonaisuutta ja tosiaan tässä LAPE-hankkeessa ollaan lähdetty hallitusohjelmasta, jonka mukaan lastensuojelu pitää muuttaa asiakkaiden tarpeita vastaavaksi ja sen takia meillä on siellä myös sellaisia lastensuojelun sisällöllisen kehittämisen teemoja paljon. Siellä tosiaan Marjo tuolla jo esittäytyikin, niin lähtee Marjo Alatalo vetämään yhdessä terveydenhuollon asiantuntijan kanssa tämmöistä lastensuojelun perhetyö- ja perhekuntoutustyöryhmää. Ja sitten meillä on esimerkiksi tämmöinen lastensuojelun moniammatillinen toimintamallityöryhmä, laitoshoitoa pohtiva työryhmä, perhehoitoa pohtiva työryhmä ja lastensuojelun sijaishuollon valvontaa pohtiva työryhmä. Jäiköhän joku sanomatta. Sitten meillä on kaksi tällaista työryhmää, jotka kytkeytyy erityisen paljon tähän sote-asioihin, maakunnalliseen järjestämiseen ja rakenteisiin, eli nämä ryhmät 3 ja 4. Ja tuolla erityispalvelut ja rakenteet ryhmässä 3 keskitytään syksyn ajan sitten siihen, että millä tavalla se erityispalveluiden maakunnalliset rakenteet, hallinnointi, johtaminen, tämän tyyppiset asiat saadaan toimimaan niin, että ne mahdollistaa sitten näitä hyvin toimivia yhteistyöasioita siellä asiakastyön tasolla. Ja vastaavasti sitten toi nelosryhmä lähtee miettimään sitä, että miten voitaisiin sitten yhteistyöaluetasoisesti, eli useiden maakuntien yhteistyönä luoda sellaisia osaamisen ja palveluiden ohjauksen tukirakenteet, ja toisaalta myös niin kuin varmistaa nämä vaativimmat ja vaativinta osaamista edellyttävät palvelut sitten tasavertaisesti eri puolilla maata. Eli tällaisen haasteen edessä ollaan ja tosiaan niin joulukuun puolivälissä ryhmien pitäisi olla saanut aikaiseksi aika konkreettisia kuvauksia siitä tulevasta tahtotilasta näiden asioiden suhteen. Ja sitten pyritään syksyn työskentelyllä todella varmistamaan myös se, että nämä ei jää irrallisiksi palasiksi, vaikka on jouduttu tässä kehittämisvaiheessa palastelemaan, vaan että näistä sitten alkaisi rakentua yhteistyössä perustason kanssa se lapsi- ja perhepalvelujen uudenlainen integratiivinen kokonaisarkkitehtuuri, johon Hanne viittasi. Mutta tästä sitten tulee näille, jotka jäävät tänne, niin lisää perehdytystä alkaen 1 tässä salissa. Eli tullaan vielä tähän takaisin ja sitten, sanonko tästä puheenjohtajien, nyt me vielä sitten kaikki nämä ryhmien puheenjohtajiksi ja sihteereiksi valitut tai nimetyt pyydetään siirtymään nopeasti ja ripeästi tuonne alakerran kabinetteihin. Meillä on siellä lounastapaaminen, jossa on vielä nopeaa perehdytystä tähän syksyn työskentelyyn.